Bon Jovikin saatiin jotenkin tällä listalle meidän äänien avulla. Nyt sieltä löytyy myös Billy Gibbons, josta seuraavassa löytyy sen sitten, jos voi sanoa sitä myöhäisempää tuotantoa, mutta erinomaisen toimiva kappale. Tietyllä tavalla ehkä jäänyt vähän sellaiseen lapsipuolen asemaan, mutta hyvä, että sitä nyt kuullaan. Klasulla omassa ohjelmassa sitten vähän rankempaa tavaraa tänään ilta 7:stä ilta 9:een. Ja mikäli sitä, että vielä olet kuulleet